Minä olen Sara Simpukka. Minä elän vedessä ja rakastan katsella, kun kauniit kalat uivat ohitseni. Siitä en kuitenkaan pidä yhtään, kun viime aikoina tänne veteen on tullut aika paljon roskia ja likaa. Niiden keskellä minulle tulee huono olo. Tule ihmeessä rannalle tutustumaan vedenalaiseen maailmaan ja auta samalla keräämällä roskat pois luonnosta ennen kuin ne ehtivät lentää veteen.